Mitä Suomi minulle presidenttinä tarkoittaisi? Hyvin yksinkertaisesti Suomi olisi kaikki. Me olemme murroskohdassa. Meidän on oltava päättäväisiä ja myös kansana yhä yhtenäisempi. Tavoitteeni on selkeä. Avoin, turvallinen ja kansainvälinen Suomi. Haluan yhdistää suomalaiset ja Suomen meille tärkeisiin areenoihin maailmalla. Yksin emme saa enää ikinä jäädä, mutta yksin tätä tehtävää ei voi tehdä presidenttikään.